Moi, mä olen sadelapset. Tai mä oon sadelapsi. Ja mä pelaan mun kaverin Heiselin kanssa Brookhaven ja Robloxissa. Sano moi Heisel. Ja nyt mä joinaan Heiseliin. Niin on valittamassa myös taloa. Ja me tehdään semmonen story näistä meidän jutuista. Ja joo. Sitten. Mä valitsen tän talon. Okei. Mä haluan mennä. Pitäisikö lähteä kotiin? Lähtee jo kotiin. Ei, no tää on hyvä talo, tunnitte. Vaikeeta ajaa apua. Vaikeeta ajaa tällä koneella. Mä oon tappua numero 11. Tai ei me tehdä nyt, me voidaan sit puhua koko aika, mutta älkää sit välittäkö. Joku random tyyppi vaan tuli tänne. Missä oot? Missä on talo numero 11? Talo numero 11. Ei se on sit tuolla. Päin. Mä hypin täällä pihassa. Joo, tässä ei nyt näe, kun sä hypit, mut ei know what to do. Ehkä. Missä? Siis. Me katsotaan taloja. Jos toi odot... Joo. Tää. Okei, go. Mennään sinne. Ai niin, joo, mä voin vielä. Mun pitää ottaa pois mun mopo. No me vaan pelataan tässä Brookissa, ei me muutakaan tehdä. No niin, Hasse. Ja tässä on Heisel. Ja me aiotaan vielä vaihtaa meidän asut, mut... Okei, mennään nyt vaihtamaan. Sun pitää laittaa mut ruumeisiksi. Joo. Ollaanko me sit sisaruksia? Vaikka. Mut no ei meidän tarvi olla sama ihonväri. Eihän. Ei. Tadan. Ei kato, täällä me voidaan nukkua. Okei, tää on mun. Tää on mun. Mutta sitten me ei vielä tiedetä, että mitä me aiotaan vielä tehdä tässä jaksossa. Vai tietääkö Heisel, mitä sä aikaa? Tehdään joku story vaan. Joo, mutta tää kuvaa koko aika, niin olisi pitänyt ehkä aloittaa vähän aikaisemmin. Ja tää on liian huono. Ota, mä tuun nyt siis kotiin. Ja nyt mä koristelen takkapaikkaa, niin saaks mä koristella? Saat. Joo, mä laitan siihen 2 paikkaa niille. Joku tyyppi vaan yrittää tulla tänne. No en tiedä, minne me laitetaan kynttilää. Tai sitten on vaan vähän liian täynnä tää koko talo. Laitanko mä... Miten niin map on promit, koska... Mä ottaa pois 1. Ei haloo. Eiks voi laittaa kuin pari nykyään tää? Bro, ei tää voi elää. Hauska promit muka ei ole. Okei, tää on mun puolella. Sitten miksi sulla on katossa on säkki tuolla? No me alakertaa. Tämmönen on sit meidän autotalli, oho. Viimeskiipeli. Ja nyt joku random
Tom tuli tänne melkein. Se on tuolla ulkona hyppimässä. Kuka se on? En minä tiedä. Se on jotain vähän vanholta. Onko se musta? Ei, mutta toi on semmonen tyyppi. No kato kuka se on. Se on Lenoa. Okei, se on joku random Lenoa. Koska se näyttää vähän vanholta, eli meidän luokkalaiselta Vanessa. Eli Vanessalta. Näyttyy pikkusen toi Heiselin vanhalta, koska Heisel on muuttanut poisalta. Tuu tänne yhtä kertaa takapaikalle. Mä laitan Toi on hieno. Oh my gosh. laitan valot pois, niin tulee tämmönen tunnelma. No sitten sä johdatko vaan kaikki katsojat ihan chipeen, että älkää välittäkää, jota yski kesken kaiken. Hei, onko se sun mielestä ärsyttävää, kun esimerkiksi joku random yhtäkkiä vaan niinku yskii sun niskaan ja selkään, eikö se oo ällöä? Niin, mä nyt... Niin ällöä oikeesti kun joku... Jes, mä sain nää hyvin. Kato. En mä näe, kun mä vaihan asua. Tai hiuksia tällä hetkellä. Moi. Musta tästä ei sovi, koska mulla on itselläni vaalea tukka. Niin ehkä toi on ihan paras idea. Ehkä mä pidän vaan nää. Tai sit mä vaihan nää. Mitkä vaatteet mä näen? Tää mun tukka näyttää nyt. Mulla on vaaleet. Vaaleet ratsuut. Mulla on leikit tämmönen tukka. Tää on tosi hyvä. Ei. Sitten. Mä oon tän, koska tää on hyvä. Tää on paras hiustyyli. Mun mielestä. Onks tää hieno? On. Pitäisikö mun vaihtaa naamaa? Oho. Mä saa sanoa. Ei, tää on niin hieno. En mä kyllä lähellekään näytä täältä, mut... Joo. Miksi täällä on erikseen poikia ja tyttöjä? Miksi ne ei oo samassa vaan? No ehkä ne hiukan pystyttää. Tää on tämmösiä yöasuja, Hasse. Kato nää yöasut täällä. Tämmönen. Ei tää oo cute. Laita se äskeinen, mikä oli. Ai tää. Ei sitä äsken. Tää. Mä laitan No tykkää tästä, mut mikä tää on? Tää on uimapuku. Se on vähän uimapuku kanssakin, mutta on ehkä tänne. Koska täällä on niinku poikia. Onko se paitoissa vai housuissa? Mulla on tossa koko puvussa. Ihan sinne alas, niin siellä on noit. Koko puku. Tää on niin cute oikeesti. Täällä. Kato, täällä on tämmönenkin. Niin on. Tää ei oo uimaassa. Musta tuntuu, että tää on vauvalle. Niin mustakin. Tää on söpö. Kumpi on mun uima-asu? Tää. Eiku... Vai tää? Tää on mun yöasu ja tää on mun uima-asu, okei? Okay? Joo, tää on mun ehkä päiväasu. Sitten tää on mun niinku... Hei, jos meillä on samanlaiset yöasut. Mullakin on tämmönen. Ja sit uimapuku on tämmönen. Mikä tää on? Hassi, kato tätä. Ota. Sekin on vauvalle. Niin, ihan varmasti. Tääkin on jollekin vanhemmalle, mutta mä tykkään tästä. Päiväunille. Kello 7 aamulla. No ei illalla.
Menen päiväyniä tähän. Sama mäkin. Uhuhu. Arvaa mitä? No. Mä oon oikeesti takan edessä. Oikeesti. Mm-mm. Kun Heikellä ei asu siis enää tässä kaupungissa, vaan se muutti muuhun kaupunkiin, niin joo. Joo. Hei, se luuta. Ulosia. Ei saa kertoa. Niin siis Heisel ei saa kertoa niinku YouTubelle, missä asuu tai missä kaupungissa. Onks mä kertoisin? No ehkä. Kato. Kuusikö? Oi, se on vessassa. Oi, mitä mä kukaan seinää. Okei, mä menen nyt aamupalaan. Mä menen jo aamupalaa syömään ja sit mä menen aamupaljulle. Sama. Mä kävin nyt vessassa, mutta se kädet. Oho, mä unohdin vetää vessapöytä. Oho, heittäisin vessapöytä. Mun pitää käydä suihkussa. Lähdetäänkö kylille kohta? Mun pitää käydä suihkussa ennen kuin lähdetään kylille. Juu. Mun pitää käydä, mä käyn aina joka aamupaljulla, mä käyn vielä paljussa. Mä käyn vaan suihkussa ja sit kaupungilla menee uimaa. Niin. Nyt mä oon suihkussa. Mä katun kaupungilla. Mut mä otan mulle surffilaudan mukaan. Joo, mä vaihan nopea mun asun. Pitäisikö mulle tehdä tää vai sit tää? Tai sit mulla on vaan housut ja paida erikseen. Onks sä ukkona? Onks sä sisällä ylhäällä? Joo, mä oon ylhäällä suihkussa äsken kävi. Nyt mä oon vaihtamassa vaatteet. Eli saa tulla kuitenkin. Näin. Kato. Tää on mun. Tai mä en mene uimaan, mä katon kun sä uit. Mä olin sua pienempi vähän. Vaikka sä oot oikeesti mua isompi. Syödään eka ennen kuin lähdetään, vai söit sä jo? Söin. No, voidaanko haetaanko jätskit, kun mennään kaupungille uimisen jälkeen? Joo, mä otan banaanin mukaan siihen pallettiin. Onko? Ja mä voin ite ottaa omenan mukaan. No en ota omenan mukaan. Mä tuun vaan kattoo, kun sä uit. Niin. Tuut sä. Auto, koska sä olit panetti. Tai sit mun vaan sun sisko. Mä oon sun iso sisko. Otatko? Mä otan auto. Mä otan sun lemppariauto. Ei koho. Ai niin mä voin ottaa. Okei, mä otan auton. No niin. Oota. Sori. Ei kun mä ajan. Mä ajoin. Mä oon kuitenkin 17 jo ja saat Vai 18. niin. Hei, kato koulu lähellä, niin ei oo mikään. Niin. Hätäkoulu. Kerrotaan tähän auto, niin voidaan käydä piknikillä ja uimassa. Joo. Hei, tätä Brookhavenin päiväkotia on kunnostettu. Tulla kattoo, minkälainen se on. Oota. Älä mene. Joo, nyt. Oho, tämähän näyttää paljon erilaisemmalta. Täällä on leikkimökkikin. Oh my god. Se on leikkimökki uima. Oho, se on söpö. Täällä on tämmösiä. Mä menen kattoo yläkerran. Mäkin. Apua, mä en pysty kääntyä. Kato, tässä on lasikattoja. Mennäänkö leikkipaikkaa katsomaan tuuhun? Joo, mennään. Se on ulkona.
Ai no, mä ootan sua. Joku asut täällä. Sillä ois päässyt täältäkin. Niin ois kyllä. Kato. Ei. Apua! Mä tipuin. Oho. Aika vaarallinen. No joo, no niin. Sitten on tää yläkerta. Wow. Mäkin haluun sinne. Apua, mä kaadoin. Oikeesti koko ajan tulee. Apua. Oho. Oho. Wow, onpa hieno. Apua. Pelottava lasten leikkipaikka. En kyllä ite tulisikin tähän. Au! Täältä pääsee kyllä tulee. Oho. Hyvä. Okei, mut mennään uimaan. Tule jo. En mä tuimaa. Mut sä tulet kattoo, kun mä uin. No kyllä mäkin tuimaan, koska mun on ollut tylsää olla täällä. Mä menen hyppyristä. Mä menen liukumäestä. Mä menin äsken. No kivaa. Uidaan, uidaan. Olipa kiva, mä tuun nyt hyppyristä. Kato. Ota. Ui. Et löydä mua. Apua, toi oli huono hyppy. Hihi. Uinen. Kivaa. Mä menen vähän keijumaan. Niin se on hyvä, kun sitten pikkulapset voi koulupäivän jälkeen tulla uimaan. Tai päiväkodissa siis tulla uimaan. No mä uudestaan liukumäestä. Hei muuten, ootappa sisko. Pysy siinä. Tuu ylös, tuu ylös. Pysy. Sitten bännäät mut. Banaani. No ota sä omena. Ota. Kiitos. Syöty. No men keinuun nyt. Mä laittaa salapaikan. Ei. Oh, mä menin voltti. Haluatko nähdä, kun mä vedän tässä voltti? Joo, näitä. Oota. Mä katon. Ota. Eikös noin tosi nopea sitten. Ei kun äsken se meni volttilla. Ok, kyllä mä uskon. Joo, mä tarviin. Mä menen vielä kerran hyppyriin ja... Apua! Apua, tää meni kyllä korkealle. Ai. Mä kuolen. Ei meidän rammutettu. Häh? Meidät on ravattu. Meidät on niinku ryövätty. Eikä oo. On. Mulle tuli viesti siitä.
Apua, nyt on kiire muuten. Pakko mennä kotiin. Joku on ryöstänyt meidät. Kato, mulla on nyt salapaikka täällä, oota. Aja. Mä ajan kotiin. Aja. En mä voikaan, hoho. Oot mä auton sulle. Ei, kun mä ite ajan omalla autolla. Mä sain nyt otettua auto. Joo. Mäkin tuun kotiin. Meidän pitää käydä ottamassa uusi talo. Tuu Heisel. Tuu Hassi köödeen. Mä oon tulossa. Onks sä jo pihalla? Tule meidän taloon. Ei kun mun autoon. Aina mä ajoin jo kotiin. Niin mäkin. Apua, joku laittoi ton. Se pääsi ton avulla. Missä se on? Niin mä bännään sen niinku. Tuolla. Missä? Mä bännäsin sen. Sit on vaan H. Kuka se on? Se oli joku Se ei ollut mitään. Se oli vaan kirjailija ja No, mitä me tehdään? Mä en jaksa sitä laittaa Brookista. määrää. Okei, tähän loppu meidän video. Ja tähän loppu meidän video. Kiitos, että katsoit. Kiitos katsomasta ja tervetuloa uudelleen. Joo, nähdään seuraavassa Sani Lapsen videossa. Hei hei!